Hello! Tervetuloa uuden videon pariin. Apua, milloin mä oon viimeksi höpötellyt kameralle. Ei oikein ollut tässä mahdollisuutta. Ensinnäkään, että olisin yksin kotona. Ja niin, lauantaina viimeksi kuvasin jotakin. Nyt on keskiviikko, ollaan keskiviikko iltapäivässä. Mulla oli tänään oma terapiamiitti vielä on jokunen kerta jäljellä. Oli taas kiva, meillä oli kahden viikon, meidän sanoa 2 viikon tauko. Paljon tapahtunut viime kerrasta. Piti oikein itsekin miettiä, että apua. Mä oon aloittanut energiahoitokoulutuksen. Mitäs muuta? Mä oon alkanut tekemään rentoutushoitoja kotona. Mulla on visioita tehdä tonne yläkerrahuoneeseen pieni muodonmuutos. Sinne tulee tää mun hoitola. Ja kivoja juttuja, mutta edelleen on siis siistien töissä. Ja nyt täytyy ottaa ihan rauhassa. Mä en sillä hötkyile, mutta sitten samaan aikaan paljon, tai kun tulee muutoksia, niin sitten ne vaan tulee ja sitten pitää alkaa tekemään ja selvittää. Ja yksi asia kerrallaan tässä päivätyön ohessa, niin kyllä se kuulkaa siitä. Olisi vielä tarkoitus tehdä itselle noi verkkosivut. Kyllä, meinaan ihan itse tehdä. Kysyin tuossa vähän neuvoa esikoisen poikakaverilta, joka on tosiaan valmistu media-alalta ja hän osaa noissa jutuissa neuvoa, että mitä ja miten. Ja viime kesänä tai viime vuonna mä perustin sen pienen verkkokaupan. Itse selvittelin ja että miten se on mahdollista, ja se oli mahdollista, kun vaan alkoi tekemään ja selvittelemään asioita. Kyllä tässä on välillä meinannut epätoivo iskee. Olen käynyt syvissäkin vesissä taas tässä eron jälkeen ja kesän jälkeen. Ja kyllä kuulkaa, mutta se on yleensä kun sukeltaa sinne pohjalle, niin sieltä ei ole sitten muuta ylöspääsyä. Tai siis sieltä ei ole muuta ulospääsyä kuin suunta ylöspäin. Itsestähän nämä kaikki asiat on kiinni ja sitten sekin, että jos sä et ikin mitään tee, mitään ei tapahdu, jos sä et ikin mitään muuta, niin mikään ei muutu sun elämässä. Et jos sä itse kaipaat jotain muutoksia, niin niitä pitää alkaa vaan tekemään yksi asia kerrallaan, vaikka sulla olisi vielä kesken. Että mäkin olisin voinut ajatella, että no en mä voi mitään rentoutushoitoja kenellekään tarjota, koska mulla ei ole nettisivuja tai mulla ei ole sitä tai tätä, mulla ei ole vaikka IG-sivua valmiina tai mulla ei ole hoitopöytää tai tätä hierontapöytää, mutta tiedättekö, siitä se lähti. Se oli yksi ilmoitus Facebook-ryhmään täällä meidän lähialueella, johon alkoi puhelimeen tulla yhteydenottoja, että ihmiset on kiinnostunut ja ilmeisesti tarvii tänä päivänä. Et rohkeasti vaan kuulkaa tekemään ja jostain se on aloitettava, jostain pienestä jutusta ja sitten ne kaikki muut asiat tavallaan sit seuraa pikkuhiljaa, yksi asia kerrallaan. Sitten sä huomaat, että hei, viime viikolla mä tein tämän, sitten taas seuraavalla viikolla, okei, mä sain ton jutun tehtyä, niin sitten tulee semmoinen hyvä fiilis. Että hei, että sitten pysähtyy sille miettiä, että hei, mä itse tein ton kaiken, että vautsi, että miten, ja välillä on kanssa ihan ihmeissä, että mistä se voima tulee ja mistä se innostus ja semmoinen, ja aina jotenkin innostun kaikesta uudesta, mutta nyt toivottavasti vähän pidemmäksikin aikaa inspiraatiota, koska mä oon myös kamppaillut sen asian kanssa, että mä innostun nopeasti uusista asioista ja sitten se innostus saattaa myös lopahtaa aika pian. Mutta nyt tähän energiahoitoon liittyen, niin mä luulen, että tässä voisi olla pidemmäksi aikaa semmoista, mitä mä voin, koska sitten kun mä opin sen energiahoitamisen, niin mä pystyn hoitamaan itseäni, mä pystyn hoitamaan perheenjäseniä
tai siis siinähän ei virallisesti, niin kuin meidän kouluttaja sanoo, ei siinä niin kuin hoideta mitään pois, vaan mä niin kuin itseni kautta kanavoin energiaa, eli kun mä käsillä käyn kehoa läpi jotain tiettyjä kohtia, ja jos sun kehossa on jotakin semmoista, mihin sä kaipaat niin kuin apua, niin energiahoito on yksi vaihtoehto, mitä kannattaa kokeilla myös niin kuin ihan tämmöisen länsimaisen niin kuin lääketieteen ja niin kuin rinnalla. Ja siis, että ei ole mitenkään siitä kyse, että nyt ei voi ottaa vaikka buranaa, jos päätä särkee, vaan nyt hoidetaan niin kuin energialla, että mä pidän vähän käsiä tossa, niin se lähtee pois, että ei ole niin kuin siitä kyse, koska välttämättä ekalla hoitokerralla ei edes mitään niin kuin tapahdu, että tuossa energiahoidossakin suositellaan useampaa hoitokertaa, ennen kuin siellä alkaa sitten ne energiat kehossa niin kuin virtaamaan silleen, miten kuuluu. Ja mutta tosiaan käy katsoo Instagramissa Lempeä kosketus 2025, niin minä olen sen tilin takana. Ja siellä on hyvä tämmöinen havainnollistava kuva, minkä mä oon löytänyt joskus internetistä. Ja olen itse asiassa tallentanut sen itselleni vuosi 2 sitten, kun mä aloin itse käymään omia tunteita läpi ja miettimään, miksi mulla on niin usein päänsärkyä, miksi mulla on hartia- ja niskakipua. Ja kun mä löysin tämän kuvan, niin en mä silloin, mä muistan, että mä tallensin, mä otin siitä screenshotin ja mä ajattelin, että mä haluan itselleni, koska siinä oli niin hyvin kuvattu, miten ne meidän tunteet pakkautuu meidän kehoon. Ja tässä energiakoulutuksessa meille just käytiin läpi ekalla kerralla sitä, että kaikki tunteet, surut, pettymykset, mitä me ollaan jouduttu ehkä joskus nielemään, ettei ole pystynyt ehkä sanoa niitä ulos tai ne jää meidän kehoon ja sitten ne alkaa siellä kehossa oireilemaan eri tavalla. Ja ei tietenkään tarkoita, että joka kerta kun sulla on pää kipeä, niin siellä on nyt joku tunne jumissa, mutta niin kuin, no varmaan ymmärrätte, mitä tarkoitan, että ne voi hyvin olla siellä. Että tossakin kun mä oon itse alkanut tutustua tuohon yin-joogaan, mähän aloin varsinaisesti yin-joogailemaan silleen, että mun ystävä sanoi mulle, että hei, tää voisi sopia sulle, että kokeile. Ja mä muistan niitä ekoja kertoja, kun mä tein jotain alaraajoja, esimerkiksi vapauttavaa yin-joogaa, missä venyteltiin niin kuin jalkoja, sisäreisiä, takareisiä, niin mulla oli ihan järkyttävä niin kuin kipu tuossa oikein niin kuin, täällä niin kuin nivuskohdalla. Mä luulen, että se oli sieltä niin kuin lantion alueelta oikealla puolella, tosi kiristävää kipua. Ja se oli semmoinen, että se tuntui aina jossain niin kuin tietyssä asennossa. Ja varsinkin sit siinä yin-joogatessa, niin mä huomasin, kun mä olin muutamia kertoja tehnyt, niin että se loppui. Se loppui se kipu. Eli musta tuntui, että niinku, sieltä avautui joku jumi sen yin-joogan myötä. Ja yin-joogahan on myös just tämmöistä, niin kuin se liittyy meidän tunteisiin, meidän niin kuin chakroihin, mitä meillä on täällä kehossa. Täällä on otsachakra ja sitten on kurkkuchakra, sitten on sydänchakra ja sitten tämmöisiä, näitä chakrojakin käydään siinä energiakoulutuksessa läpi. Ja ne on tosi mielenkiintoisia mun mielestä asioita. Ja sen jälkeen, kun mä oon alkanut yin-joogailemaan, niin nyt pitää koputtaa puuta. Onko mulla tuossa puuta? En tiedä, uskotteko te tämmöisiin asioihin. Mutta se on hyvin usein, kun puhut jotain omasta kehosta, niin eiköhän sitä ala joku prakaa. Niin ei ole ollut kipuja, siis semmoisia, kun mä oon alkanut niinku työstämään omia tunteita ja mistä mikäkin tunne tulee. Niin mulla on huomattavasti vähentynyt niinku päänsäryt. Hyvä, jos kerran kuukaudessa. Ja sekin musta tuntuu, että se liittyy jotenkin noihin naisten niin kuin kuukautiskiertoon. Että sit saattaa olla päivän esimerkiksi pääkipeä. Mutta niin ei mitään, niin että tuosta yin-joogasta mä oon niin itse saanut apua. Ja nyt vielä, jos tulee tämä energiahoito tähän lisäksi. Ja tosi niin kuin mielenkiintoisia asioita, miten meidän keho, mieli toimii. Mehän ollaan kokonaisuus. Jos meidän mieli ei voi hyvin, niin ei meidän kehokaan voi silloin yleensä hyvin. Ja jos meidän keho ei voi hyvin, niin ei mun mielestä meidän mielikään voi silloin hyvin. Että ne aina niin kuin jotenkin heijastaa mun mielestä toinen toistaan.
Ja sitten hermosto. Hermosto on kans yksi, mitä mä tarviin, niin kuin, että on rauhallista. Mä tarvitsen, että on rauhallinen tunnelma. Mä en tykkää kiireen tunteesta, siis vaikka hyvin usein me itse se luodaan meille, mutta yin jooga auttaa myös siihen, että vähän niin kuin rauhoittumaan silleen niin kuin sisäisesti. Että sulla saattaa olla monta asiaa päivässä, mutta kun sä teet, esimerkiksi mulki oli tänään 2 hoitoasiakasta, sitten tämä oma terapia-miitti, että tavallaan niin kuin mulle paljon juttuja yhteen päivään, niin sitten se, että mä tein aamulla yin-jooga-harjoituksen, mikä rauhoittaa ja maadoittaa, niin sitten koko olotila on niinku semmoinen, tiedättekö, että joo, ei tässä ole mitään hätää, hoidetaan nämä jutut yksi asia kerrallaan, että onko semmoinen rauhallinen olo. Ja sitten mä aistin tosi paljon niinku muidenkin energioita, että mä en niinku yhtään jaksa, että jos mun vierellä esimerkiksi joku tiuskii tai on silleen, että totta kai saa tiuskia ja saa niinku ärsyyntyä ja näin, en mä sitä tarkoita. Mut silleen, niinku, että jos sitä on tosi paljon, niin sit se on tosi semmoinen, niinku, ei ole kiva fiilis. Tai toki sekin aina sit kertoo jostain. Ja kyllä minäkin välillä tiuskin tässä, että välillä menee hermolunaan ja tänään meni hermo siihen. Mä osaan vaikka jotenkin hillitä, siis silleen, että se ei niin näy, mutta kyllä mä saatan niinku sisäisesti sit olla silleen, että voi helvetti. Tänään itse nostin siis roskapussin tohon ulos. Mä ajattelin, että mä vien sen myöhemmin, niin eiköhän linnut oli repinyt sen tohon riakaleiksi se roskapussin tohon etupihalle. Niin sit piti mennä siivoilemaan. Mutta muuten joo, tämmönen päivä. Nyt tuli taas paljon höpöttelyasiaa. Nyt Julia laittaa täältä, tarviko kaupasta jotain? Vasta taas sille, että ei tarvii. Tilattiin tyttöjen kanssa ruokaa. Mulla on siis esikoinen täällä tämän viikon. Ollaan jotenkin kivaa, ollaan oltu 3. Mietittiin just, että viimeksi ollaan oltu 3, kun tytöt on ollut pieniä ennen kuin edellinen parisuhde alkoi. Niin vitsi, ne on ollut niinku, mitäs ne on ollut silloin? 6 ja 3 varmaan. Tai ehkä vähän vanhempia. Ehkä Julia on ollut 4 ja Jassu on ollut 8, eikö 7. Niin joo, niin kiva nyt olla niinku, nyt ne on jo 16 ja 19, niin ollaan oltu tässä nyt 3. Kun tänään siis tilattiin ruokaa, just vietnamilaista noutoruokaa, ihan superhyvää. Meillä on täällä lähistöllä tämmönen ruokapaikka, mistä voi voltata. Ihan superhyvää ruokaa. Et jotenkin ei ole tehnyt mieli edes mitään niinku pasta, perunamuussi, riisiruokaa. Tässä oli nuudeli ja sitten salaattia ja semmoista tosi hyvää kalakastiketta. Ja sitten siinä oli joku kevätkäärylle mun mielestä kanssa niinku pilkottu pieniksi paloiksi ja sitten semmoista hyvän makusta lihaa, missä oli hyvää kastiketta. Niin ihan super hyvää. Meidän herkuttelutapa nyt viime aikoina, että sitten tilataan jotain herkkua. Sitten me tilataan 2 annosta, niin siitä riittää meille 3 oikein hyvin syödä. Joo, mitäs muuta? Ei kai tässä muuta. Uusia juttuja, paljon happeningia nyt on arjessa. Yritän edelleen kuitenkin näitä vlogejakin tehdä. Yritän muistaa pysähtyä, vähän höpötellä kameralle. Mä tiedän, että te tykkäätte tosi paljon näistä tämmöisistä, no niin kuin huomasi heti katselukerroista, että ne pomppaa ylös heti, kun ollaan jossain käymässä ja kuvataan kameralla, mutta mä toivon, että ymmärrätte myös sen, että mulla on täällä ihan oma niin kuin päivätyö. Mä en tee pelkästään YouTubea
työkseni, niin se on sitten vähän hankala järjestää, että mut kuitenkin päivätyö sitoo mut kiinni tiettyyn paikkaan, tiettyihin kellonaikoihin, sitten sen jälkeen ruoanlaittoa, kauppaan, koiraulkoilutusta ja nyt vielä kun mulla on näitä hemmottelu, rentoutushoitoasiakkaita, mä yritän ottaa niin kuin aina työpäivän jälkeen edes yhden, että sitten ehtii kuitenkin huilaamaankin, että tosi tärkeää tässä pitää niin kuin tasapainoilla myös tämän oman niin kuin jaksamisen kanssa, mutta mä oon koko ajan niin kuin tiedostan sen mun oman olon ja oman voinnin ja muistan ottaa näitä yin-jooga-hetkiä ja muistan käydä metsässä ulkoilemassa ja sitten ihan vaan olla sohvalla, latautua, olla tekemättä mitään. Viikonloput mä yritän pyhittää silleen, että siellä ei ole mitään hirveitä menoja ja meininkejä, että tulee sit sitä latautumista ja semmoista lepoa, mutta sitten sekin on jännä, että tuossa niinku uupumisen kanssa, niin kun välillä sitä oli semmoisessa niinku työssä ja sitten ajattelee, että no mä oon nyt tässä työstä jo niin poikki, että eihän mä voi edes tässä ajatella mitään muuta. Mutta tiedättekö sitten, kun sulla on, niin kuin nytkin mulla on monta niin kuin omaa juttua. Mä teen Instagramiin reelsejä, mistä mä oon nyt ollut ihan superinnostunut. Mä teen näitä vlogeja. Sitten mulla on tää rentoutushoito. Samalla mä opiskelen energiahoitoa. Siinäkin pääsääntöisesti vaan kuunnellaan luentoja, eli mä pystyn siinä tehdä jotain muuta samalla. Ja sit mä niin kuin tavallaan, että mä teen montaa juttua, mutta kun ne kaikki jutut on semmosia, mitkä niin kuin lähtee mun omasta mielenkiinnon kohteesta, ne on asioita, mitkä mua kiinnostaa, niin silloin ne ei myöskään niin kuin väsytä samalla tavalla. Siis tiedättekö, että niihin on niin semmoinen innostunut fiilis ja tekeminen, ja joo, kivatkin jutut voi väsyttää, jos niitä on liikaa, mutta se tässä just onkin, että koko ajan siis semmoista tasapainottelua, että enhän mä esimerkiksi YouTubeekaan, en mä joka päivä kuvaa, niin kuin nytkin otin kameran käteen ekan kerran lauantain jälkeen, niin pikkuhiljaa aina yksi asia menee eteenpäin ja näillä kuulkaa jatketaan. Huomenna taas päivä töihin, mutta palataan me vielä. En vielä lopeta tähän tätä videota, niin katsotaan, nähdään varmaan huomenna. Heipä hei, ollaan torstaissa. Mä tulin, vähän aikaa sitten tulin töistä kotiin tässä, juon just kahvia, kerettiin syödä tässä. Vähän ristikkoperunoita tyttöjen kanssa. Ja mä kävin kotimatkalla R:llä, mulla on tullut paketti. Ja mä itse asiassa sain yhdeltä mun katsojalta viestiä, että hän haluaa yllättää mut. Niin nyt mä ajattelin, että mä avaan sen tässä näin, niin näkee sitten. Tai näette kaikki, mitä täältä on tullut. Niin katsotaan. Aika kiva yllätys tälle päivälle. Mulla oli aika inhottava työpäivä, kun päätä jomotti. Ja just eilen puhuin siitä päänsärystä, niin mitä mä sanoin, että ei kannata. Kun mä sanon ääneen, että ei ole pitkä aikaa särkenyt päätä, niin sitten heti seuraavan päivänä jomottaa. Oh my god. Iloa syksyyn sydämellä. Taina. Ihana. Kiitos. Oi, kattokaa, täällä on herkkujakin. Wow, pehmeä toffee. Ihanaa. Just kahvin kanssa. Kiitos. Namipäivä. Ja mä sain siis toivoa, aikaisemmin viestiteltiin, niin sain toivoa niin vähän värejä, niin mä pyysin semmoista luonnon tai maanläheisiä värejä, jotain luonnon väriä, siis tää on aivan ihana. Miten joku on näin taitava, kattokaa. Oh, ihana. Tytöt on täällä mun kanssa. Ei vitsi. Ihan sikka. Niin, ja mä just toivoin,
mä sain toivoa siis vähän niinku muotoa, ja tää on tämmönen ihana kolmion muotoinen, että mä saan hartioille silloin kun mua paleltaa. Siis apua, kiitos ihan tosi paljon. Tää on tosi hieno ja ihana värinen. Kattokaa, tälleen minä voin sitten istua tässä sohvalla ja talvella kun paleltaa villasukat jalkaan ja sitten tämä tähän ja nyt voin editoida vaikka videoa. Aivan ihana. Oi vitsi. Kiitos, kiitos, kiitos. Kyllä, tulee käyttöön. Ihana pehmeätä lankaa. Vautsi. The brighter you're shining, the darker skies get. So used to be hiding behind your fears, but from my perspective. Heippa, se on perjantai-ilta, kello on 7:30. Mä lähdin tekemään iltalenkin, kun ei sada. Nyt mä oon täällä menossa jo kotiin päin meidän, lähimetikössä. Ajattelin, että mä pysähdyn tähän, sanon muutaman sanan vielä tähän lopuksi videolle. Katoin, että on sen verran taas pitkä, että aika lopetella. Taas 1 viikko takana. Nyt on ihan kiva fiilis eilisen päänsärkypäivän jälkeen. Tää perjantai on ollut paljon mukavampi. Vielä lenkki tähän päälle ja kohta kun menen kotiin, niin esikoinen tulee poikakaverin kanssa. Poikakaveri tulee Intistä viikonlopuksi kotiin, niin pääsevät saunaan. Ja on kiva meidän nuorison kanssa viettää illalla aikaa. Täytyy vielä Luna pyöräyttää ulkona. Mä en nyt sitä ottanut mukaan, kun mä ajattelin, että mä haluan ihan rauhassa kävellä. Semmoista aika reipasta tahtia, ettei tarvitsisi niinku koko ajan pysähdellä. Mut nyt menen kotiin, nappaan Lunan, pyöräytän sen ulkona ja sitten sit menen itekin saunaan. Ja mä haluan vaan sanoa, että kiitos kaikille, ketkä olette siellä ruudun toisella puolella. Kiitos kun katsotte, kiitos kun tykkäätte, kiitos kun kommentoitte, kiitos kun ootte siellä, lähetätte hyvää energiaa tänne mulle. Ja eilen oli tosiaan häkeltynyt, miten hieno huivin sain yhdeltä teistä. Lämmitti kyllä ja lämmittää varmasti talvella myös hartioita, kun mulla on aina tapana palella. Voi kattokaa, sorsapariskunnat tuli tuohon. En tiedä näkyykö. Tossa. Tai ei ne pariskunnat ole. Siinä on yksi naaras ja sitten on vähän uroksia ympärillä. Joo. Mä lähden tästä kotiin. Ihanaa viikonloppua kaikille. Nähdään taas. Voikaa hyvin. Moikka.